Morjesta, mun nimi on Nissisen Teemu ja tänään mä kerron teille, mitä mun bagista löytyy vuonna 2016. Käydään ensiksi mun putterit läpi. Puttaamiseen mä käytän Westside Disksin kilpeä. Löytyy 2 hardimuovista, jota mä käytän kympiringin sisäpuolelta. Ja sitten pitkiin putteihin medium muovinen. Seuraavaksi mun heittoputtereita. Ensiksi löytyy Optoline Pure. Mä käytän tätä suoriin ja ylikääntäviin lähestymisheittoihin alle 60 metrin matkoihin. Seuraavaksi Westside Disksin kannel. Löytyy 2 eri BT-muovinen versio, mitä mä käytän pelkästään kämmenheittoihin. Ja vippimuovinen versio, joka on ylivakaampi. Mä käytän tätä rystyheittoihin. Ja tää on semmonen, mikä kestää mitä tahansa tuulta ja on silti ylivakaa. Seuraavaksi mun lähestymiskiekkoihin. Siellä mun löytyy Latituden Optoline kompassi. Käytän tätä suoria ja ylikääntäviin heittoihin aina 100 metriä asti. Seuraavaksi mun löytyy Westside Disksin laulaja. Tää lentää tosi suoraa, mut silti lopussa aina feidaa oikealle. Joten tää on niinku tosi käytännöllinen kiekko, oli sitten vastatuuli tai tämmönen. Tää lentää aina luotettavasti suoraan ja lopussa feidaa vähän oikealle. Viimeinen lähestymiskiekko mun bagissa on DD:n Justise. Todella ylivakaa. Käytännössä heitän pommihyssejä, skippejä, lyhyitä foreja ja kaiken näköisiä trickshotteja sitten, mitä tulee. Ja tosiaan ei oo tuulta, mihin tää ei pärjää. Joten seuraavaksi väylädrivereihin. Eli suoriin ja ylikääntäviin heittoihin. Mä käytän Saint Prota. Mun löytyy 2 kuluneisuusastetta. Kulunut ylikääntäviin pitkiin anhaisereihin. Ja sit uudempi suoriin, jotka kumminkin lopussa täytyy kääntää vähän oikealle. Lentää myös tarvittaessa todella pitkälle. Seuraava Latituden Optoline Sparkki. Pikkasen hitaampi, ei liidä yhtä paljon kuin Saint Pro, mutta feidaa enemmän sit lopussa. Ja käytän tätä paljon myös kämmenheittoihin suoriin, mitkä sit lopussa kumminkin vähän tulee sit vasemmalle. Sitten viimeinen väylädriveri mulla on Latituden Goldlining Triple X. Todella ylivakaa. Ei oo tuulta, mitä tää ei kestä. Paljon käytän myös kämmenheittoihin ja kaikki erikoisheittoihin, mitä sit radalla tarvii. Sit mun nopeisiin drivereihin. Sieltä mun pisimmälle lentävä driveri tällä hetkellä Biofusion Defender. Dynamic Disksin uutuus. Lentää todella pitkälle, omaa todella hyvän liido ja lentää myös todella suoraan. Tätä mä käytän mun pisimpiä heittoja. Seuraavaksi mun lempi nopea driveri eli Dynamic Disksin Enforceri. Löytyy 3 erilaista mun bagista. Fusion muovinen, kaikista alivakainen Enforceri. Lentää suoraan, vähän kääntää eka, mutta lopussa tulee aina takas. Käytän tosi suoria metsäs kun pitää heittää suoria pitkiä driveja, niin
tätä tulee silloin käytettyä. Sitten löytyy 2 lusit muovista. Nää on ylivakaampia. Käytän pitkiin hysäreihin ja niinku tuulella sitten pitkiin heittoihin. Oma vähän enemmän ylivakautta kuin nuo aiemmat, joten ei piittaa tuulesta. Sitten vielä ylivakaampaa Latituden Optoline Stiletto. Löytyy 2 kappaletta. Toinen vähän kuluneempi. Silti todella ylivakaa. 120 metriä alle hysäreihin. Myös kämmeheittoihin, kun tarvitaan isoa skippiä. Sitten löytyy uusi stiletto, todella ylivakaa. Mihin tahansa tuulee, pommihysäreihin ja heittoihin, jotka täytyy kääntyä todella varmasti oikein. Sitten mulla löytyy vielä kaksi kiekkoa. Rollereihin mä käytän Latituden Optoline Furyä. Todella alivakaa. Käytän lyhyempiin rollereihin. Kääntyy suht nopeasti. Mutta on tosi kontrolloitava lyhyen matkan rollerikiekko. Sitten pidempiin rollereihin. Mulla on Goldline Havokki. Pitää pidempää kulma ja on vähän nopeampi. Pystyy heittämään täällä 140-150 metriä asti rollereita. Ja siinä oli oikeastaan mitä mä väkissäni kannan.